Eli mä oon Pasi Vainikka, Solar Foodsin toimari, ja me ollaan 3 vuotta sitten aloitettu tämä Solar Foods startup spin-offina VTT:ltä, ja nyt sitten skaalataan tätä tuotantoa eteenpäin. Ja ylätasollahan niin kun me nähdään tämä niin kun ilmastonmuutokseen liittyvä kuvia aika yksinkertaisena, että noin 70-80% ihmisen aiheuttamista kasvihuonekaasupäästöistä johtuu siitä energiasta, mitä me käytetään, sitten 20-30% johtuu siitä, mitä me syödään. Energiajärjestelmän muuntamiseksi päästöttömäksi, siihen on olemassa teknologiat, että kysymys on vain sitä, että miten niitä otetaan käyttöön tästä aikajänteestä, että minä aikajänteenä ja niin päin pois. Mutta ruokateknologian puolella niin ehkä niitä niin kuin tämmöisiä kertaluokkaa parempia ratkaisuja vähän kaivattaisiin sitten enemmän. Ja sen edessä me eteemme työskennellään. Ja jos katsotaan tätä niin kuin päästöpuolta sitten ton tyyppistä skenaariota tulevaisuuteen, niin jos tämän energiajärjestelmän päästöjä lasketaan suunnitellusti, ja toisaalta taas meillä on sitten elintaso kasvaa ja ihmisten lukumäärä maapallolla näyttää kasvavan, niin se on aina johtanut historiallisesti eläinperäisen ravinnon käyttämisen lisäämiseen. Ja tässä käy sillä tavalla, sitten jos näin edetään, että jonain vuotena niin ruokajärjestelmän ja energiajärjestelmän päästöt kohta itse asiassa yhtä suuret, jolloin sitten niin kuin tätä ongelmaa me ollaan lähdetty taklaamaan. Mä toimitan, on mahdollisuus saada myöskin tämä materiaali jälkikäteen. Tässä on meidän tiekarttaa ja aika paljon tämmöistä sillisalaattia. Sitä ei tarvitse sinänsä tässä nyt luntata ulkoa, ellei ekspertit erityisesti halua, mutta katsotaan tästä ylhäältä. Tässä on tällaiset termit kuin pilot, demo ja sitten tehdas. Ja nyt meidän vaihe on se, että meillä on ollut pilotlaitos itse asiassa jo 1,5 vuotta käynnissä, jossa tuotetaan tällaista yksisoluproteiinia, ja nyt me ollaan investoimassa demoon, eli joka on ensimmäinen markkinoille proteiinia tuottava laitos, joku oikea tehdas oikeassa toimintaympäristössä, mutta pieni sellainen, josta syystä sitä sanotaan demoksi. Ja sitten tehdasmittakaava on se, mihin me pyritään. Et tässä on jotakin mittakaavaa, 4 miljoonaa 20 gramman proteiiniannosta on tuolla demossa, ja sitten 400 miljoonaa on tämä tehdas. Tämä tehdashan on noin 100 miljoonan investointi sitten joskus, ja sen pinta-ala on aika lähellä jalkapallokenttää, 70 metriä kertaa 100 metriä ja 10 000 tonnia. Se tuottaa proteiinia vuodessa, joka on noin 3-4% Suomessa syötävästä proteiinista, siis yksistään siitä laitoksesta. Mutta että tämä demovaihe on nyt sellainen, josta me toivotaan, että pystytään kertomaan uutisia tässä keväällä, että investoidaan itse asiassa useampi 10 miljoonaa euroa tämmöisen demonstraation laitokseen ruokaa ilmasta. Ja samalla me haetaan uusi elintarvikelupa, että tämähän on uusi elintarvike sitten EU:ssa ja muualla. Ja tämä tehdas sitten saattaa näyttää tältä. Siinä on sitten vasemmalla tuo tehdasrakennus, ja sitten tehdään tämmöinen ruoan Apple Store myöskin siihen yhteyteen, jossa voi tulla sitten katselemaan ja kokemaan ja oppimaan ruoan tulevaisuudesta. Se, mitä Solar Foods tekee, niin on, että me irtikytketään ruoantuotanto maataloudesta, paitsi että me käytetään tämmöistä fermentaatiotekniikkaa, joka ei ole niin kuin klassista maataloutta sinänsä, niin me ei myöskään käytetä raaka-aineena mitään maatalouden tuotteita. Ja siinä tämä eroaa kaikesta olemassa olevasta oikeastaan, mitä markkinoilla on. No mitä me sitten aiotaan tehdä, niin tämä yksisoluproteiini, jota me valmistetaan, niin sen meidän liiketoimintamalli on B2B, eli myymme proteiiniraaka-ainetta ruokatuotteiden valmistajille, jotka tekee kuluttajatuotteita, niin että kasvispohjaisten tuotteiden proteiinisisältö tai aminohappojakaan voidaan tuoda ikään kuin takaisin tai nostaa sinne eläinperäistä tuotetta vastaavalle tasolle, koska tämän meidän proteiini, jota soleiniksi kutsumme, niin sen aminohappojakauma, rautapitoisuus, B-vitamiinipitoisuus on lähellä lihaa ja soijaa. Ja tämä B2B-ingredientti
on se liiketoimintamalli, jolla me lähdetään, mutta myöskin katsotaan tätä meidän tekemistä tämmöisenä teknologia-alustana, joka tarkoittaa sitä, että kohta selitän vähän tästä tekniikasta, mutta että sellaisessa tulevaisuudessa, jotkuhan maailmalla veikkaa aika isosti keinolihan puolesta, ja sellaisessa tulevaisuudessa, jossa se löisi läpi, eli eläimet korvattaisiin tämmöisillä solutehtailla, jossa tehdään niin kuin lihasoluja, oli sitten kalaa tai punaista lihaa, niin tämmöisessä tulevaisuudessa itse asiassa tulisi sitten aika paljon tuottaa rehua, ei eläimille, vaan näille solutehtaille. Ja me kehitetään myöskin tätä kasvualustaa niin, että muut yritykset voi sitten rakentaa sen päälle. Myöhemmin sitten ehkä nämä tämmöiset täsmäproteiinit, niin kuin muunnelluilla organismeilla saattaa tulla kyseeseen. Mutta tämä muuntelematon on se, jolla lähdetään liikkeelle. Se, mitä me ollaan tehty, niin on, me ollaan Suomen luonnosta etsitty, skriinattu, löydetty tällainen mikrobi, joka on siis muokkaamaton ja täysin luomu luonnon tuote, ja kasvatetaan sitten hieman erikoisella tavalla teknologian avulla kaasufermentaatioteknologialla, ja tarkoitus on sitten, että se on niin kuin täyttä ruokaa sinänsä. Ja mitä siinä teknologiassa tapahtuu sitten, niin on se, että vähän jos ajattelee vertaa sitä viininvalmistukseen, jossa on hiiva, kemisastia ja hiiva, ja hiiva syö sitten sokeria, hiilen ja energian lähteeksi. Niin tämän sokerin sijasta me syödetään näille mikrobeille vetyä, eli sokerin ja auringonvalon sijasta tämä mikrobi syö vetyä, joka on siis kemiallista energiaa, ja se me tehdään sähköllä, kun halkastaan vettä. Ja siinä latautuu sähköstä ikään kuin se energia tuonne vetyyn, ja se syödetään fermentoriin, ja sitten hiilidioksidi on hiilen lähde. Tietysti teollisuuden päästöilläkin käy, mutta tietysti kun mennään tulevaisuuteen, niin se ei ehkä ole sellainen kestävä idea, jolloin me käytetään tämmöistä ilmasta hiilidioksidia erottavaa teknologiaa siihen, joka on itse asiassa aika simppeliä, että se on muovia ja terästä sekin, ei siinä sen kummempaa. Ja sitten me tarvitaan noin 20 erilaista epäorgaanista ainetta, niitä ravintoaineita, joita kasvit ottaa maaperästä juurien kautta. Sitten tämä prosessi on jatkuva toiminen. Näitä syödetään jatkuva toimista sisään. Solujahan ei syödetä, koska ne jakaantuu tuolla fermentorissa. Ja sieltä sitten odotetaan jatkuva toimista tätä tuotetta ulos ja kuivataan ja sitten saadaan jauhe. Mä itse asiassa suosittelen YouTubesta katsomaan, se on julkisesti nähtävillä tämä video tässä, jossa Juha-Pekka, meidän tiedemies ja teknologiajohtaja, kertoo ja kävelyttää katsojan ympäri meidän pilotlaitosta, niin siellä näkee, mitä tapahtuu. Ja tämä on itse asiassa meidän tuote sitten, eli tämmöinen hieno jakoinen jauhe, joka on aika keltainen, siinä on aika paljon karotenoideja, jotka siis muuntuu sitten A-vitamiiniksi meidän kehossa, ja siitä toi keltainen väri. Miten me nähdään sitten ruokajärjestelmää niin meidän yhtiön näkökulmasta ja muut yhtiöt, jotka toimii tässä genressä, niin on tärkeää huomata, että tämä on nyt EU:n tapauksessa, mistä ruoka tulee, mihin se menee, jos järjestelmätasolla haluaa vaikuttaa. Energiajärjestelmällähän voi piirtää samantyyppisiä juttuja, mistä energia tulee, mihin se menee, miten se muunnetaan ja niin edespäin, ja sähköistetäänkö jossakin vaiheessa, korvataan öljy sähköautoilla ja näin päin pois, niin silloin pitää hiffata energiajärjestelmästä tämä sama, mutta että jos ajatellaan ruokajärjestelmää ja EU:n tapauksessa, niin meillä on tiettyjä maataloudesta tulevia tuotteita, osa niistä kaloreista menee tämmöisen konseptin läpi, jota kutsumme eläimeksi ja muuntuu sitten eläinperäiseksi ravinnoksi ja päätyy sitten komposiitteihin, kuten esimerkiksi voi leipä, jossa on sitten kasvisperäistä osaa ja viljapohjasta osaa kasviksi ja ehkä lihaa ja juustoa ja sillä tavalla. Nyt se, mitä tapahtuu tässä kentässä tällä hetkellä, mulla on tässä jotakin kuuluisia logoja, niin tapahtuu se, että kasvispohjaista materiaalia ja kaloreita muunnetaan yksinkertaisella tai monimutkaisemmalla tavalla sellaiseksi tekstuuriksi tai aminohapoiksi, jotka korvaa tätä jotakin tällä eläinperäisessä tuotevirrassa. Mutta se, miten me erotaan tällä solein proteiinilla, on se, että me ollaan ikään kuin uusi vehnä, uusi primääri raaka-aine, joka
tulee tähän ruokajärjestelmään, myöskin katoaa sinne. Kuluttaja ei sinänsä huomaa sitä, kun me ollaan siellä tuotteessa. On hyvä myöskin huomata, että kun puhutaan solumaataloudesta, niin on tämmöisiä tuotteita, joissa käytetään niin kuin soluja kokonaisena sinänsä, ja sitten on myöskin näitä yleensä niin kuin geenimuunteluun perustuvia organismeja ja tuotteita, joissa sitten nämä muunnellut solut tuottaa jotakin siihen ympäröivään kasvualustaan, ikään kuin, josta sitten se tuote niin kuin kerätään pois. Ja tämä soleini on yksi soluproteiini siinä mielessä, että me vaan kasvatetaan sitä solua. Se vaan kasvaa ja se on ruokaa sinänsä. Noin 68% proteiinia ja sitten siinä on hiilihydraatteja, kuitua ja myöskin rasvoja tai tämmöisiä öljymäisiä komponentteja, vähän palmuöljyn ja oliiviöljyn välimaastosta. No se, että jos näin toimitaan, niin tietysti luontoarvot on yksi, josta niin kuin lähdetään liikkeelle, mutta sitten sen lisäksi niin tietysti aminohappojakauma ja ravitsemusarvot täytyy olla siellä. Sitten on tärkeää teollisuudelle, niin kuin globaalissa mittakaavassa on tämmöinen niin kuin toimitusvarmuus ja ehkä säästä, tai erilaisista kriiseistä riippumattomuus, eli pystytään arvioimaan luotettavasti, että tuotetta saadaan ja mihin hintaan. Ja nyt jos ruoka on teknologiaa ja tuotanto halutaan tuplata, niin sittenhän ostetaan toinen fermenttori ja tehdään uusi sähkösopimus, vaikka tuulisähköstä jossain päin pohjoismaista sähkömarkkinaa tai jotakin muuta vastaavaa. Ja tällä tavalla voidaan myöskin sitä hintavakautta lisätä. Sitten tietysti täytyy olla sitä niin kuin ravitsemusarvoa siellä. Meillä sattuu olemaan sekä rauta B, A-vitamiinia ja myöskin tämä proteiinin saatavuus, miten sitä elimistö hyväksi käyttää, niin on hyvä. Kustannuskilpailukyky meidän tuotantokustannusarvioista tehdasmittakaavassa on noin 4 euroa kilo, että se voidaan sitten keskustella myöhemmin siitä, että miten se vertautuu muihin, mutta kilpailukykyiseltä se vaikuttaa. Ja sitten tietysti funktionaalisuus, eli sen proteiinin täytyy toimia siinä kuluttajatuotteessa. Nyt kun me irrottaudutaan maataloudesta ja käytetään tämän tyyppistä teknologiaa, niin silloin itse asiassa kaikki tämmöiset ympäristöhyödyt, veden käyttö, torjunta-aineiden käyttö, maankäytön muutokset, niin ikään kuin tippuu syliin, koska me ei olla niistä mistään riippuvainen, sen takia olemme olleet rohkeita väittää, että tämä on ympäristöystävällisin, paitsi proteiinin, myöskin ruoka, mitä on olemassa. Me tarvitsemme pinta-alaa, vaikka sähkö tähän meidän prosessiin tuotettaisiin aurinkopaneelle, joka sinänsä tarvitsee aika paljon pinta-alaa monin verran verrattuna, mitä meidän fermentori tarvii, niin vaikka tämä otettaisiin huomioon, niin silti me pystytään per hehtaari tuottamaan 10 kertaa enemmän kuin esimerkiksi soijaproteiinia vuodessa, tai jos tuotetaan sama määrä, niin me tarvitaan vain 10 osaa. Ja tämä on sen takia niin kuin järjestelmätasolla mielenkiintoinen, että jos me menemme niin kuin kirjaimellisesti aavikolle, tai nytkin me tuotamme tällä hetkellä meidän pilotilla yöllä pakkasessa proteiinia, niin eli mennään alueelle, jossa välttämättä tämmöistä viljelyskelpoista maata tai olosuhdetta ei ole, niin me voidaan sitten se maa-ala vapauttaa niin kuin metsän kasvamiseksi takaisin, joka nyt on maatalouden käytössä, jolloin järjestelmätasolla itse asiassa puhutaan hiilinegatiivisesta teknologiasta tai ratkaisusta, joka voi jonain vuosikymmenen sitten tälläkin olla merkitystä. Me ollaan julkaistu kartta globaalista proteiinituotantosta, mitä tämä lysti maksaa, jos me mentäisiin aavikolle tuottamaan proteiinia tai oikeastaan mihin tahansa, koska aurinkodataan ja tuulisuusdataan perusteen me tiedetään paljon energiaa ikään kuin ilmassa on, ja me voidaan leiketellä ajatuksella, että me investoitaisiin näitä proteiinitehtaita mihin vaan. Me voidaan laskea se, mitä se maksaa missäkin koordinaateissa, ja tämä on sellainen työkalu, jolla me halutaan sitten maakohtaisia proteiiniskenaarioita, elintarvikeskenaarioita julkaista sitten vähän myöhemmin. Toikin löytyy itse asiassa meidän nettisivuilta, jos haluaa katsoa. Ja tässä on sitten jotakin tuotteita. Mä päätän tähän, että me ollaan noin 30 erilaista elintarviketuotetta meidän pilotilla tehty. Tässä on jotakin lihakorvaavaa tuotetta, näyttää vähän lihapullalta. Sitten on erilaisia tämmöisiä niin kuin tofu-tyyppisiä tuotteita. Sitten on erilaista sheikkiä ja jogurttipohjaisuus, jos mennään tavallaan tuohon niin kuin dairy-puolelle.
sivumakua tässä proteiinissa ei ole, expertit sanoivat, että se on neutraali, että siitä ei tule semmoista makua, niin kuin esimerkiksi sitten on tarve peittää. Herneproteiini on hyvä esimerkki siitä, jos on tämmöistä niin sanotusti masking, eli pitää maskerata, peittää sitä makua, että siellä on sitten oma teollisuuden ala, joka myy siihen tärpätit sitten. Ja leipämatriisi on mielenkiintoinen, universaali, globaali, eli periaatteessa nyt sitten, jos meidän ingredienttiä leipää lisätään, niin siitä voi saada lihan proteiinit ja porkkanan vitamiinit samasta paketista aamupalalla. Aamupalaan liittyen tällaiset granolat ja erilaiset patukat on mielenkiintoinen myöskin, eli se, me voidaan olla siellä jugurttiosassa tai sitten siinä mysligranola-osassa, joka sitten esimerkiksi tämmöiseen jugurttiin lisätään, jos tämmöisiä tuotekonsepteja ajattelee. Tässä oli mun esitys. Kiitos.